No sitten S-ryhmä. S-ryhmä työnantajana on erittäin hyvä, väitän tänä päivänä. Silloin kun menin, niin ei ollut näin, melkein hävettiin, että oltiin S-ryhmästä, mutta kyllä nykyään on S-ryhmää ihan kärjessä 5 yrityksen joukossa, kun kysytään kauppakorkeakoululaisilta tai johdolta suosittuja työpaikkoja, niin siellä S-ryhmä on ihan kärjessä ollut vuosia, ihan aiheesta. S-ryhmä tarjoaa erilaisia mahdollisuuksia ihmisille, pakottaa niihin, ja hotelliravintola-ala on kyllä iso osa toimintaa, hyvin menevää bisnestä, ja markkinaosuudethan S-ryhmällä on ravintolapuolella 20% ja hotellipuolella 25%. Eli siellä on niin kuin kirjoa mahdollisuuksia. No S-ryhmä kouluttaa, siellä osataan konseptit, ketjutoimitus, ja ketjuthan on itse asiassa franchising-tyyppistä toimintaa alun perinkin. Se on niin kuin ison yrityksen sisäistä franchising-toimintaa, jossa ihan suoraan alun perin kopioitiin, haettiin ulkomailta erilaisten ketjujen toimintatavat ja siitä sitten käännettiin ja värkättiin ne. Ja siellä on ihan samanlaiset säännöt pelaa sisäisesti kuin olisi ulkoinen tämmöinen franchising-ketju. No sitten monelle on suositellut, että kun jotkut haaveilee omasta yrityksestä, se on hieno valinta ja niin pitäisi tehdäkin useamman ehkä vielä, niin kannattaa mennä ensin nuorena koulutuksen jälkeen isoon yritykseen töihin, S-ryhmään tai jonnekin muualle, sillä siellä on kyllä oppii sitten määrätyt systeemit hyvässä ja huonossa ja väitän, että sen jälkeen on kypsempi niin kuin aloittamaan omaa yritystä, kun on nähnyt muutakin, ettei heti mene siihen ehkä määrättyyn kapeuteen, jota pienyrittäminen helposti on. No instituutit, niin kuin tuossa sanoinkin, niin kyllä ihan välttämättömiä ovat oppilaitokset ja suurin ansio hotellialan kehityksestä kuuluu niille. Ja olen sen oppinut, että kyllä teoria usein on ihan käytäntöä. Teoria tulee vähän edellä vuosia, sitten se käytäntöön eri tavoin niin kuin muokkautuu. Elinikäinen oppiminen on käsite, johon uskon ja väitän, että sekin on asia, jota kukin voisi omalla kohdallaan välillä tarkkailla. Oppilaitokset antavat mukana oleville näköalaa ja verkostoja ja kyllähän parhaat voimat pitäisi käydä oppilaitoksissa opettamassa välillä ja kyllähän se kiertoajatus, mitä kuitenkin viljellään, en tiedä kuinka voimakasta se on, niin se pitäisi olla kenttää ja oppilaitosta ja sillä tavalla niin kuin puolin toisin hyvät tavat leviäisivät. Yrittäjyys. No yrittäjyys, niin yksityisyrittäminen, se on tavallaan erilaista puuhaa kuin olla palkkatyöläisenä, palkkaesimiehenä, johtajana jossakin yrityksessä, mutta toisaalta se on hyvin samanlaista, minä koen. Vapaus, yrittäjän vapaus, sehän on täys illuusio, ei semmoista vapautta ole. Aina on jotkut, jotka kuitenkin vaikuttaa, jonka mukaan pitää toimia. Sen kummempaa se ei ole yrittäjänä kuin isossa yrityksessä. Työmäärä, se on ihan sama, jos on tullut ahkera ja antanut kaikkes, niin saatko sä kuukausipalkkaa tai onko oma yritys, ei siinäkään eroa ole. Riski on, se on iso ero riskissä. Kun sä menetät yrityksessä, niin siinä menee sitten helposti kodit ja säästöt ja muidenkin takaajien rahat. Mutta ethän sä isossa yrityksessä, kun saat potkut, niin mitä siinä? Vaihdat toiseen isoon yritykseen tai toiseen maahan tai alat oman yrityksen. Eihän siinä mennätäkö sen työpaikan hetkeksi. Se pikkusen ottaa kunnialle, mutta nykyään jo hyväksytään, että sehän on ihan hyvä asia, että on kokenut vähän ahdinkoakin työmaailmassa. Eli tämä riskiasia on se iso. Mutta toisaalta tiedän, että ainoa tapa Suomessa kerätä pikkusen mammonaa ja ehkä vähän rikastuakin on olla yrittäjä. Ei kuukausipalkkainen kukaan, vaikka olisi bonuksiakaan meidän alalla, pysty isoja pääomia saamaan kokoon. Näin minä uskon. Yrittäjänä oleminen kyllä antoi itselle, mietin mitä se antoi, niin se antoi rohkeutta
ja sitten antoi sitä, että olla omillaan. Tuntui, että ei kukaan pysty ikään kuin kiristämään missään niin kuin työvaiheessa, koska aina oli mahdollisuus alkaa omille, niin kuin olla omillaan. Ja no se oli kyllä hyvä juttu. Ja antoi sitten tietenkin peruspääomankin sitten jo aika nuorena. No peruspääoma nyt on joku, että on asunto hankittu, joka normaalisti palkkatyöllä hankitaan sitten ihan loppuvaiheessa saadaan maksettua. No eläkkeellähän on nyt ollut sitten 5 vuotta ja sanoisin kyllä nuorille, että kannattaisi valmistautua eläkkeeseen. Se on kyllä raha mielessä ehkä, että säästää tavalla tai toisella. Ja kyllähän tuo lehdet kertoo sitä, että se olisi ihan aiheellista. Mutta toisaalta ei kannata lähteä semmoiseen, että elää sitku sitten kun ja eläkkeelle niin kuin säästää jotain elämän aihetta ja kokemuksia ja muita. Kyllä ne kannattaa tehdä silloin, kun on nuoria koko työurankin aikana. Tavannut aina välillä kavereita, että sitten kun eläkkeellä, niin sitten minä hellitän tai teen sitä ja tätä, niin ei semmoista virhettä kannata tehdä. Nauttii elämästä jo silloin, kun siihen on hetki. No niin, tämä oli siis näkemyksiä liittyvät tähän uraan. Ja sitten otan seuraavaksi tämmöisen, tässä on pantu kalenteri sen takia, että tämä seuraava aihe liittyy myös kokemaani muisteluihin, jotka tuli ja ihan oli pakko ottaa mukaan tämä osio. Ja sitten kun puhutaan sukupolvista tai siitä milloinka mitä tapahtui, niin se on aika vaikea hahmottaa, että onko se 70-80-luku ja missä se raja menee. Eihän semmoista rajaa tietenkään olekaan muuta kuin kalenterissa. No kuitenkin tässä kuvaa lyhyesti sitä hetkeä, kun astuin 20-vuotiaana hotelliravintolamaailmaan ja sitten mitä siinä tuli 20 vuotta tehtyä mukana olleena ja sitten pikkusen ehkä nykyaavistuksia. Tässä on 3 tämmöistä näkökulmaa. No niin, että silloin kun aloitin siellä vaakunnassa, mistä kerroin, niin kyllä väittäisin, että 70-luvulle asti reippaasti elinkeino näytti tältä. Ja kun nyt luette tuosta kaiken ja vähän mutustelette, että mitä tuo sanasto niin tuntuu, miltä se tuntuu, niin kyllä sanon, että itse panin tänne sivuun ahdistava, ankea. Ravintolatarkoitus oli se, että asiakkaat istuvat kiltisti pöydissä paikallaan ja ala on huijausta ja aika syntistäkin. Siis tämmöisiä ihan tuntemuksia oli ja näitä sanoja jopa käytettiin ja ehkä tuo kuvaa kokonaisuutena sitä tilaa, mitä oli sodan jälkeen ja olympiavuodesta sitten tänne hotelliravintolaopiston perustamiseen saakka tuo ala. Ja totta kai se jatkoi vielä ehkä 50 vuotta, vähän tuossa moodissa, mutta selvästi alkoi muuttuminen. Oli valvontaa, sääntöä ja käyttäjiä oli harvoja. Hyvin pieni kansanosa käytti ja he olivat yleensä varakkaita liike-elämän miehiä. Ja anniskelulupia oli rajoitetusti ja se, kellä oli luvat, niin se pärjäsi. Totta kai kun on rajoitetusti, niin eihän se nyt tarvitse olla kummonenkaan liikemies, kun jotenkin hyvän tilin teki. Asiakkaalle annettiin, mitä tuotettiin. Tarkastajat kurkkivat nurkan takana, käyttivät paikallista valtaa ja ravintoloitsijat pelkäsivät, nuoleskelivat, lipoivat ja kauhea teatteri oli päällä. Oikein jälkeenpäin ihmettelee, että miten semmoista voi olla, itsekin mukana olleena. No vähän koulutusta oli. Ja silloinhan ei ole mitään kehitystä, kun ihmisiä ei kouluteta. Rakenteet oli raskaat, oli rajatut työt ja ammattiyhdistysliike valvo jokaista muutosta. Ja ihan niin hassua, että ei uskoskaan oli tämmöiset tehtävärajat ja monimuotoiset päällekkäin. Toinen työntekijä oli tekemättä mitään ja toinen hikoili vaikka sama keittiön ääressä, kun toinen teki toisenlaista työtä. Ja niitä ei saanut panna tekemään ristiin. No pakkoruokailu. No vahtimestarit oli mielenkiintoinen vallanpitäjä tuona aikana ja useinhan vahtimestarilla oli koko ravintolan, hotellin korkein palkka oikeasti.
Se oli se, kuka jo Mersulla ja siinä hotellijohtajat ja muut niin jäivät selvästi taloudellisesti jälkeen. No hassut jutut, niitä nyt tietenkin aina naureskellaan välillä, mutta nämä kaikki on ihan koettua. Pikkutakki, kravatti, pakko ja sitten ellei ollut vaikka Bubinkaan tämmöistä kravattia tai pikkutakkia, niin Portsarillahan niitä oli siellä takana ja hän sitten pientä ikään kuin maksua vastaan lainas ravintolakäyntiin varten sitten vaikka kravattia. Naiset ei päässyt yksin ravintolaan, olutta sai kun tilas voileipä ja yksi voileipä kiersi sitten ravintolassa. Ei sitä kukaan koskaan syönyt, mutta se tuotiin ja jatkoi elämäänsä. Jos oli 5 jakkaraa baarin edessä, siis drinkkibaarin edessä, niin siinä sai olla 5 ihmistä istumassa. 6 ei saanut tulla seisoskelemaan eikä lähellekään. Tai tuli varoitus. Tämmöinen liikkuvuusjuttu. Jos halusit muuttaa paikkaa, niin piti kutsua hovimestari, voitteko kantaa minun drinkkini tuonne, haluan siirtyä. Sitten jos sai luvan, niin sitten voi tehdä niin. No, hassut jutut sanon. Ja kyllä nyt hassulta nykyään tuntuu, mutta silloin ne oli ihan totta ja me kaikki hyväksyimme ne. Pupistiin kyllä ehkä kulman takana, mutta mikä siinä, kun oli joillakin jotenkin tämmöinen valta ja kulttuuri oli, niin hyväksyimme. No sitten hyppäänkin siihen, mikä on ehkä se, minkä koen niin kuin antavana aikana, se on joku 20 vuotta. Nämä asiat, mitä tässä on, voit ottaa sen toisenkin siihen näin jo. Tässä on paljon termejä, niitä voisi olla enemmänkin. Ja nythän on itsestään selviä melkein kaikki. Ihan semmoisia, että hei, noihan se onkin. Jos nykyopiskelija katsoo tai nykyinen joku johtaja, että mitä silloin on tehty. Mutta näistä oikeastaan mikään ei ollut, kun me aloitimme silloin, tästä nyt on, no ehkä 70-luvun, 80-luvulla, niin ei näitä ollut olemassakaan oikeastaan elinkeinossa. Ja nämä on kaikki, jotkut ovat nämä niin kuin vääntäneet ja luoneet. Ja kaikkeen on hirveästi hikeä ja työtä jouduttu laittamaan. Ja osahan näistä asioista on siis sellaisia, jotka on isompia juttuja, jotka ovat lakien säädösten, Alkon määräysten mukaisia anniskeluohjejuttuja. Ne ovat työehtosopimusasioita, ne ovat alan yhdessä sopimia lounasseteliasioita. Niin semmoiset isot asiat tietenkin menee sitten läpi, kun ne on koko alaa koskevia, mutta silloinkin aina joku osasi hyödyntää paremmin tämmöiset niin kuin säädökset, jotka menisivät läpi niin kuin isomman käskystä. Jotenkin silloin uskottiin tämmöiseen ylhäältä annettuja juttuja. Ja totta kai hotelliravintola-ala menee yleisen muutoksen mukana. Bruttokansantuotetta seurasi aina viiveellä. Se oli helppo ennustaa, miten myynnit tulee meneen, kun se oli suoraan BKT-sidonnaisuus, joka nyt ei enää toimi sillä tavalla. Ja sitten suhdanteet oli pari noususuhdannetta, pari laskusuhdannetta tämän ajan niin kuin kavereilla, jotka niin kuin on samaa sukupolvea kuin minä. Ja ne oli aika järisyttäviä kokemuksia, mutta opettaviakin. Mutta sen sanoisin, että nämä eri asiat, niin kuin tässä on lueteltuna, niin kyllä suurin osa kehittymisestä tapahtuu kuitenkin ihan yksilöiden voimasta. Voisin luetella vaikka tusinan henkilöitä, jotka on niin kuin tökänneet eri kohdissa useassa kohdassa alaa eteenpäin. Ja sitten siitä on tullut käytännöt, ja helppoahan se ei ole ollut. Ja se perustuu siihen, että kun mikä tahansa tuommoisista asioista vähän liikkuu työpaikalla, organisaatiossa, niin se on muutos. Siellä on sisällä, ihmiset vastustaa, totta kai normaalisti muutosta, siellä vastustaa yläpuolella olevat esimiehet, organisaatiot ja sitten sivullisetkin. Kyllä se muutoksen vastustaminen, no se kuuluu ihmisluontoon ja sitten jotkut joutuu puskemaan enemmän ja sitten kansa lähtee mukaan. Sittenhän se tuntuukin helpolta.